No niin, morjens taas kaikille, Solis MK täällä. Nyt sitten tällaista päivitysvideota muutamasta asiasta. Olisi periaatteessa taas ihan hitosti eri asioita, mistä mä voisin. Ja tavallaan haluaisinkin puhua, mutta mä nyt pidän tämän vaan näissä kahdessa aiheessa. Sillä nämä on ehkä ajankohtaisimmat. Eli aloitetaan copyright strikeista, minkä sain tuossa, olisikohan siitä jo viikko melkein aikaa tai jotain. Mutta siis kysehän on mun Urbaani Legendat osa kolmosesta Tailypow-jaksosta. Ja ihmettelette varmaan, että mistä se sai sen copyright strikein. Se oli mulle aluksi vähän epäselvää, mutta pienellä tiedustelulla niin selvitin, että kyse oli siis yhdestä kuvasta, mikä on aika raju tuomio, kun ottaa, että saa copyright strikein, eikä niinkään claimin siitä. Että se olisi mun mielestä vielä ollut ehkä silleen enemmän reilua jollain tavalla omasta mielestäni. Että siitä yhdestä kuvasta olisi niin kuin mennyt kaikki rahat, tai siis videosta olisi mennyt kaikki rahat tälle kuvanomistajalle, mutta se oli muutenkin aika harmaa alue juttu, sanoisin tietyssä mielessä, koska kuulema kyse oli niin kuin elokuva julisteesta, mutta mä olen 100% varma, että mä en käyttänyt mitään elokuvajulistetta siinä videossa. Kuitenkin saattoi olla yksi tai kaksi screenshottia, jotka tuli siitä niin kuin fanitehdystä elokuvasta Tailypowsta, ja mä katsoin tämän tekijänoikeusvaatijan kanavan ja huomasin sit sieltä, että mitkä todennäköisesti on ne sitten ne pari screenshottia, mitä mun vähän niinku täytyisi poistaa, että mä voin reupata ton videon uudestaan. Koska niin mä kyllä haluaisin tehdä ensinnäkin siitä syystä, että hyvin monet siitä tykkäs, ja sitä ollaan niinku kysyttykin, että tai sille, että miksi sä oot poistanut Tailypow-videon, se on yksi sun parhaimmista ja voitko lataa sen takaisin tälleen. Ja, mulla on nyt vähän aikaa ollut tämmönen epävarma tilanne tässä päällä, että sit totta kai mä haluaisin reupata sen, mutta mun pitäisi kyllä olla ihan 100% varma siitä, että mitkä kaikki kuvat on copyrightattuja. Ja siis mä mainitsin tähän väliin semmosen seikan, että yksi syy, miksi kestää niin kauan tehdä videoita välillä, etenkin niinku tällaisia videoita, missä käytän paljon kuvia ja tällaisia vähän niinku käsikirjoitettuja projekteja, johtuu siitä, että mä kysyn vähintään suurimmalta osalta lupaa käyttää niitä kuvia, jos ne on joidenkin muiden tuotoksia. Ja siis musiikin puoleltahan mä käytän lähes 100% royalty free musiikkia, eli sellaista, että kunhan mainitsen ne biisien nimet tuossa kuvauksessa, niin sit kaikki on ok. Ja kuvien suhteen niin on sellaisia, mitkä ihan suoraan on ilmaiseksi käytettäviä. Ja sitten on niitä DeviantArt fanartteja tai tollasia. Joko mulle ollaan suoraan tehty niitä, tai sitten mä menen vaan kysyä joltain DeviantArt-taiteilijalta. Mä lähetän viestiä DeviantArtin puolella, että hei, saanko käyttää tätä kuvaa. Ja tämmöisissä asioissa kestää välillä aika kauan. Ja nyt tässä Tailypow-videon kohdalla, niin mä en tehnyt ihan kaikkien kuvien kohdalla niin, koska jos mä oon rehellinen, niin mä en kyllä odottanut, että mulle kävisi koskaan mitään semmoista, että yhdestä kuvasta tulee copyright strike, koska se tosiaan on aika raju tuomio. Ja mä lähetin vähän viestiäkin tällä yhdelle tekijänoikeusvaatijalle, niin hän ei ole vastannut vieläkään siihen, että mitä kaikkea tarkalleen mun pitäisi poistaa, että mä voin reuppaa sen video tai tälleen. Ilman hänen tuotostaan, vois kai sanoa. Ja se nyt tuli vähän silleen puskista, mutta mun pitää olla entistä varovaisempi nyt, koska tämä copyright strike pysyy marraskuun joku päivä asti. Ja jos mä siinä ajassa saan 2 tämmöistä tekijänoikeusstrikeja lisää, niin sit mun kanava voidaan poistaa, tai todennäköisesti poistetaan. Että sehän vaatii 3 sellaista aina. Ymmärtääkseni ainakin, ellei jotain erikoistapauksia, että kanava poistetaan. Niin. Et se on toisaalta vähän ikävä juttu, ja totta kai siellä nyt tulee jotain niitäkin kommentoja, jotka rupee silleen, että sun pitää kysyä kaikilta nönnönnö aina, ja niin edespäin, ja en sitä nyt aina välttämättä muista tai jaksa, niin kyllä koitan olla vieläkin varovaisempi, oon ollut hyvin varovainen tähän asti, ja kysynyt kyllä lähes aina niitä lupia, mutta nyt vaan jäi väliin, ja voi voi, se on elämää, shit happens, and sometimes bigger shit happens, ja mun mielestä tää on vähän semmoista, että koitan reuppia videon, kunhan mä nyt ihan varmasti sit saan sit semmosen, että siitä ei tuu uutta copyright strikea, mutta eiköhän se onnistu. Joten mennään sit iloisempaan aiheeseen. Elikkäs kaappauskortti. Tästä mä päivitin Facebookiin aika kauan sitten. Ja kysehän on siis modatusta 2DS:stä.
Eli toisin sanoen, kun mä saan tän vempeleen, mä pystyn kuvaamaan 2DSL:ltä kautta 3DSL:ltä 3DS-pelejä YouTubeen, eikä se ole ihan mahtavaa. Ja mä tilasin tän siis tossa noin kuukausi sitten. Nyt taitaa olla vähän päälle 3 viikkoa, ollakseni tarkka. Ja mun kaveri sanoi, että tämmöset, tai hän niinku arvioi, että nää hoituis 2 viikossa tai jotain tommosta. Ja koska nyt on mennyt yli 3 viikkoa, enkä mä oo kuullut mitään, niin mä menin tiedustelemaan asiasta. Ja he vastas onneksi hyvin nopeasti, että huomaa kyllä, että siellä tehdään töitä aktiivisesti ja tällä, että se on tosi hyvä juttu. Eli kysehän on semmoisesta sivustosta kuin 3dsvideocapture.com. Ja he sanoivat, että nykyään tämmösen koko tuotteen prosessoimisessa, eli just se, että he kokoo sen laitteen, lähettää sen Japanista tänne ja niin edespäin, niin että siinä kuluu suurin piirtein 3 kuukautta. Ja mä olin vaan sellaan, että joo, no ei mitään 2 viikkoa kuitenkaan, mutta ei tää toisaalta haittaa mua, koska mä toivoisin kuitenkin, että tämä nyt sitten tulisi mulle ennen kuin Pokemon Sun ja Moon julkaistaan täällä Euroopassa, Suomessa. Ja tällä aikataululla, jos se tosiaan on tälleen, että 3 kuukautta, kun nyt on melkein 1 kuukausi mennyt jo, niin sitähän se olisi ihan mahdollista, koska mä en muista tarkkaa päivämäärää valitettavasti, että milloin se nyt Eurooppaa tuli julkaistuksi, tuo Pokemon Sun ja Moon siis. Mutta se taisi olla jotain marraskuun 23. tai jotain semmoista. Voi olla, että mä muistutan vähän väärin, mutta jos jossain siinä niin kuin marraskuun keskivaiheessa, miksi mä puhun tästä pelistä koko ajan, tai siis näistä peleistä, mutta mä tulen siis läpi pelaamaan Pokemon Moonin, jos kaikki tekniikka pelittää tällä ja ei tule mitään bullshittia. Ja jotkut, en mä tiedä ihmetteleekö jotkut edes tätä, mutta 2DS on periaatteessa sama asia kuin 3DS, paitsi että yksi mä saan sen paljon halvemmalla. Siinä ei ole sitä 3D-vaihtoehtoa, mutta se ei muutenkaan näy siinä, kun kuvaa kaappauskortilla. Ainoa 3DS-peli, mitä ei pysty pelata 2DS:llä tähän asti. On Xenoblade Chronicles 3D. Ja Xenoblade Chronicles on kyllä itsessään mahtava. Mä en oo pelannut sitä, mä oon nähnyt siitä vaan kaikenlaista. Se vaikuttaa tosi mahtavalta peliltä. Musiikit todella hienoja ja se on tosi pitkä peli, mutta mä en kyllä aio läpi pelata sitä varmaan missään vaiheessa. Ja kyllä todellakaan mitään semmoista fiilistä tai ideaa, mutta mulla on kyllä paljon muitakin ideoita, että mitä mä voisin sitten läpi pelata. Että sen mä kerron, että se ei ainakaan jää Pokemon Mooniin missään nimessä, että sitten kun mä saan ton laitteen, niin siis toi koko prosessi tähän asti voi vielä olla, että tulee jotain tullimaksujakin, mutta 400 € on siis maksanut tästä koko hommasta tähän asti. Eli en tietenkään aio vaan pelata sitten Pokemon Moonia, koska mä maksan 400 € mistään yhdestä läpipelusta. Te voitte ehdottaa, jos teillä on jotain 3DS-peli-ideoita, mutta mulla on muutamia ideoita jo itselläni, ja mä oon maininnutkin muun muassa Ocarina of Time läpipelussa, että Majora's Mask 3D-läpipelu voisi olla ihan kiva. Ja mähän tosiaan oon pelannut Majora's Mask 64-version silloin aikoinaan, ja joku itse asiassa kysyikin muuta, kun mainitsin Ocarina of Time-videossa, että hei, mä voisin joskus pelata Majora's Mask 3D, jos mahdollista, että niinku mitä vikaa siinä vanhassa läpipeluissa oli ja näin. Ja siis ei nyt silleen, että mä sanoisin, että siinä mitään vikaa olisi suoraan, mutta mä voisin nyt ensinnäkin tehdä semmoisen 100-prosenttisen läpipeluun Majora's Maskista, että mä hommaan siinä ihan kaiken, että 64-versio läpipelussa mä taisin hommata kaikki maskit vaan, mutta tässä mä hommaisin kaikki Stray Fairyt sun muut, ja se olisi vaan tavallaan tosi siistiä silleen revisitata, niin kuin uudestaan vierailla tässä pelissä, koska yksi on yhä yksi mun lempipeleistä, ellei lempipeli, niin tuo Majora's Mask, ja että niin kuin kaikki laatu on paljon parempaa, että kaappauskortilla 3DS:stä, ja mun selostus on parantunut aika huomattavasti, vaikka itse sanoinkin niiltä ajoilta, ja on vaan niin kuin parempat kalusteet ja näin, että mutta eivä meikäläisen kannalta muuta, että nähdään tulevissa videoissa. Se olis morjes.